Look. Mä oon koko suku. Mä oon koko suku. Ja koko ajan tylleissä. Tuo on ihan lähellä. Luomupiha. Se on pieni, se on ne vanhu. Mitä te syöt, ne jaksaa sitten lähteä. Pankki täytyy. Miten minä siinä saaksi? Jättämme muuta, että pörriä sillä pörräyspaikkoja. Enpä tuommoista viliinä ole nähnytkään. Oletko sinä?